Joo. No. Tässä piti pyörän Rosmo ottaa meikäläisen kiinni. Tämmösen isomman pojan pyörä on varastettu viime yönä pihasta, meidän pihasta. Ja tämä on valakone, tämä on muolattu tämä verises nyt. Niin poikkiin kaverit on huomannut tuolla, niin kävin torilla ottamassa kaverin kiinni. Veinasin ensin, että olisi kuvannut sen, mutta niitä ei kärsi kuvata, kun jos sinä laitat pyörän Rosmo, tai minkä Rosmon tahan nuoman tuonne netti, niin sinä joudut itse sitä kussen, mutta tuota... Niin tämmösiä niitä on. Yöllä on käynyt. Yöllä on käynyt viemässä. Joo, sehän on 38 mittarissa, ei sinne mitta. Kakkua vähän syöttiin tuossa aamulla ja sittenhän tuota se pojan äiti, jonka poika nyt parasti tuon meidän pojan pyörän, niin se aiko viiä tuon pyörän niin muolattavas, uudestaan muolattavas, kun se oli tosiaan punaisella spreillä vejetty, niin sekin rupesi selviämään se juttu, että otettiin se äiti yhteys, niin siitä se selviää. Mutta tosiaan, niin kyllä se näin pikku kylällä on, että jos ajat sillä samalla varastetulla pyörillä vielä, niin kyllä sitä aika helposti kiinni kyllä jääviä. Pottukoratuotteet.fi, niin siellä on näitä löytyneitä pottukoralippiksiä. Tätä löytyy mustana. Sitten musta valakosina löytyy. Punavalaikosena, eli tässä on pottukora kalastaa malli. Malli löytyy ja sitten pottukoira. Kumpiakin löytyy mustana, mustavalaikosena, punavalaikosena. Eri värisinä, että siellä se rami niitä painaa. Sunnuntaina ajattelin sitä juosta syntymäpäivien kunnias, niin 38 on nyt, niin puoli maraatonin vetäistä, eli 21 kilometriä. Minähän on sen kerran jo juossut. Minähän on juossut sen... Onhan sitä nyt tuo kaavaka, sitä on aikko. Ainakin ylkuukka, sitä on keppesti. Keppesti, ja jos sen nyt vielä 2 tuntiin pääsis, niin olisi tuota ihan tyytyväinen. Se riippuu nyt siitä, minkälaista vahtia siinä pitää, mutta mullahan silloin ekaa kerralla meni se lähemmäs 3 tunnin, mutta se ei nyt, minä en nyt sinä sillä vahtia, kun minä vaan sen juoksin, mutta tuota 18 kilometriä meni 2 tuntia minuutti, niin 3 kilometriä siihen päälle, niin ja se 2:15-2:30 varmaan männö, että jokuhan siellä sanoo, että haattaa männö tällä systeemillä, että kun on haattaa männö tällä, kun juoksoo ja tuota on painoa pottanut, niin sillä kuollut, niin no sanotaan näin, että sitähän ei kukka tiedä etukäteen, että milloin lähtö, että sehän tukee tuo vaikka porkkanan tai kompas tuo vaikka venneseen ja jäädä roikkumaan, niin vennelajasta niin jalaka tarttua ja hukkua siihen ja vaihtoehtoja on, mutta sanotaan näin, että jos minä tuonne lenkillekin kuolen, niin sitten se on niin, että tuota, mieluummin minä kuolen sinne lenkille, kun on 20 kiloa ylipainoinen läski ja kuolen kaljaptelua kikäessä. Mutta mieluummin näinpäin. Mutta ne nyt on vähän niitä, se on aika yllestä tässä, kun on laihuttanut, niin kuin minä viime kerrallakin laihutin, niin jossain vaiheessa alkaa aina ne jutut, että nyt oot mennyt liian pitkälle ja nyt on mennyt yli ja blää blää blää. Ne on niitä yleisiä lässytyksiä sitten, kun alkaa vituuttamaan, kun se toinen on onnistunut sinä hommassa, niin alkaa vituuttamaan, niin pitää sitten ruveta kaikkea tämmöistä höpö juttua ja hommaa, että tuota, meikäläinenhän jatkaa tätä juoksemista. Kuolin minä siihen tai en, että se on semmoinen kevyyt ja
kevyyt ja semmonen, että kaikkien läskien pitäisi laihduttaa. Vittu tämmönen on pituutta, kun minuakin on niin paljon haakuttu, kun minä olen ollut läski. Silloin kun minä olen ollut lihava, niin niin paljon on haakuttu, niin minäkin haakun nyt, että pitu läskit laihduttakaan. Tehkää asialle jotta, että ulisu. Minä en pystyn tekemään kuitenkin sille jotta, että tuota. Siksi minä olen niin rennosti vaan ottanut ja naureskellut, kun tuota läskis aina kun sanoo, että kun minä olen tiennyt, että minä pystyn asialle tekemään, jotta nyt on minun vuoro sanonut, että pituun läskit laihduttakaan.